täällä tiellä ketään liiku. Kallee lounasaikakin. Mikäs ukko täällä seisoo? Joku saksalainen metsuri Hans Ervennos. Todennäköisesti onko se metsurin työ. Sehän liftaa kyytiin. Kuka tää? Onko se Hans Ervennos? Ei, joku Juuso Raitanen. Hehe. Annapa kyytiin. Tämälle luulekin juttua renkaasta. Terve! Jaha! Ei se ollutkaan Hans Ervennos, se oli Juuso. Morjesta! Terve Joo. Juuso, Nokian renkaat. Sä oot täällä liftaamassa. Mä oon täällä liftaamassa. Sulla on vähän kylmä, mulla on nenä punainen. Lähdetkö Oh. kyytiin vähäksi aikaa? Jutellaan renkasta muutamalla sanalla. Kyllä käy. Pääsikö pikkumatkan Pääset kyydissä? Mä oon tonne menossa. En mä sua kauaksi sinne vie, voit jatkaa sitten Hyvä. kävelyä. No kiitos. Joo, lähetä. Otahan mä laitan turvavyöt laittaa kiinni. Täällä on sullekin turvavyöt. Joo, se on hyvä, että mullekin löytyy. Vyöt kiinni. Kyllä. Yes. Tässä on No hyvä niin. olla. Joo, etkä pääse putoamaan nyt. No kyllä. On sulla kyllä mukava täällä olla, että voisit teepaita sille ajella tätä konetta. Taitaa olla talvikäyttöön aika hyvin soveltuvaa tää sun työkone. Joo, sukkasillähän mä täällä päästelen menemään, että ei täällä tarvii niin sanotusti pipopassa ajella. Kyllä. Tämä konehan on täysin talvitoissa nyt ja puhutaan vähän talvirenkaista ja Kyllä. traktorirenkaista ja pito-ominaisuuksista ja eikö nykypäivänä aika yleistä, että on kesä- ja talvirenkaat, jos sillä koneella ajellaan niin kuin talvella. Kyllä se näin on, että on huomattu se, että traktoreita käytetään tosi monipuolisesti nykyään, että varsinkin talvella niin moni tekee urakointia, että pystytään käyttämään myös sitten maanviljelyn ulkopuolella. Ja kyllähän se niin on, että jos talveksi otetaan omat talvirenkaat, niin se on sitten tehokkaampaa ja turvallisempaa se urakointi, kun se toinen sitten siellä löytyy. Niin. Kyllä me on tämmöistä aika paljon huomattu, että tässäkin sulla nyt on hakkapelit ja TR:it alla. Tämähän on niinku erityisesti talveen suunniteltu tämmöinen lamellirengas. Pystytään myös kesälläkin ajaa ihan hyvin, mutta erityisesti talvella niin on kyllä kohdallaan tuo rengas. On joo. Toki tässä koneessa on painoa, tulee sitä pitoa siitäkin, mutta ei tää kyllä millään muulla rinkalla nyt taas mennä. Ja tuossa mä kaivelen vähän taskua. Mulla on taskussa tämmönen. Kyllä. No sullahan siinä naasta kädessä ja Tää on niin sanottu työkoneen nasta. Mulla olisi kerrottu näin. Niin muutamalla sanalla vaikka renkatan nastutuksesta ja Joo. mitä siinä niin pitäisi huomioida? No meiltähän löytyy esimerkiksi suoraan noihin meidän M+S-renkaihin nastotuspaikat. Eli meillä nyt Ground Kingit, TRI 2 sekä nämä hakkapelit ja TRIt, niin nämä on täysin nastotettavissa. Sieltä on paikka suoraan, mihin sä voit sen nastan laittaa. Ja jos vaaditaan sitä tosi äärimmäistä pitoa talvella, niin totta kai se nasta on semmoinen, millä sitä saadaan. Ja me suositellaan, että laittaa semmoinen nasta siihen, mikä oikeasti toimii siellä, että jokainen varmaan tietää, että niitä saa malliemies ja porakone, niitä nastoja, mutta sitten voidaan tehdä ihan ammattitaitoisesti se nastotus. Kun sen tekee kerran hyvin, niin Kyllä. se on loppuviimeisen taitaa kuitenkin olla halvempi ratkaisu. Kyllä, näin se on. Ja siihenkin löytyy suoraan ohjeistus, että minkälainen nasta, mihinkä se laitetaan. Ja siihen on vähän erilainen metodi, millä niitä siihen laitetaan. Mä uskon, että moni auraaja tietää se ikävän tunteet, kun se rengas lähtee puskemaan mutkassa, eikä se vaan käänny. Ja se on se sivuuttaispito, mikä taas siihen auttaa. Ja totta kai se vetopito, että se pysähtyy sekä se kiihtyy se kone sitten, niin silloin se on tehokasta ja se on turvallista se tekeminen. Että onhan se mukavampaa tehdä sitä työtä, kun ne renkaat toimii. On joo, ja se on tosiaan nyt sitten esimerkiksi kaareajo, ei nyt puhuta mistään rata-autoilusta, mutta niin sivuusit sitä ja vähän, että Kyllä. se rengas, kun se menettää sen auran kanssa pidon ja se yleensä lähtee vielä sinne auran suuntaan, ne molemmat vähän auttaa toisiaan, niin, niin se on nimimerkillä kokemusta on nyt todella ikävä tunne. Kyllä. Etenkin jos sieltä tulee sitten vielä toinen veronmaksaja vastaan, niin se on just näin. Nehän on tiukat ilmeet niin sanotusti. Niin, monesti mitä sinä tehdään, niin kompensoidaan auralla sitä sitten, että se ei lähtisi työntämään ojan puolelle tai muuta. Mutta jos tämmöistä pystytään estämään, niin onhan se paljon mielekkäämpää se työnteko. Ja meillä Suomessa, kun on kaltevia teitä, niin helposti se lähtee se perä tuonne ojan puolelle menemään. Niin moni sen tietää, että se ei kovin semmoinen miellyttävä tunne ole, niin siihen me on keskitytty näissäkin renkaissa, että tämä on lamellirengas. Tässä on paljon sitä pitävää särmää, jolloin estetään se sivuuttaispito tai sanotaan tahaton sivuuttaispito. Ja löytyy myös samalla sitä vetopitoa. Se pito, niin kuin tiedetään, puhun omasta kokemuksesta, niin on erittäin hyvä. Ja myös sitten tämä äänijuttu, eli joo, sitä me pyritään ehkäisemään, että ne ei tulisi semmoisia ylimääräisiä ääniä meidän renkaista, eikä resonointia, että molemmat on semmoisia epämiellyttäviä, mikä me tiedetään, että me ei haluta sinne ohjaamoon niitä aiheuttaa. Se on todella tärkeä juttu. Korjaus on väärässä, mutta niin kuin ilman paine. Sitä ei voi kyllin korostaa liikaa.
Kyllä. Näin on. Se on ihan totta, että hyvänä lähtökohtana ja mikä oikeastaan se kriteeri niin on se, että paljon sulla on kuormaa siinä traktorissa sekä kaikki työlaitteet ja kuinka nopeasti ajetaan. Mitä enemmän kuormaa, enemmän nopeutta, niin myös ilmanpaineet pitää olla isommat. Kyllä. Ja esimerkiksi tälleen tieolosuhteissa, niin jos ajetaan vaikka kesällä, ajetaan korkeita nopeuksia, niin ilmanpainetta saa olla aika reilusti. Silloin se vierivastus on pieni, sä säästät sillä energiaa, ei viedä niin paljon, ei vie polttoainetta, juurikin näin. Sekä sitten se on paljon reaktiivisempi rengas, kun siinä ei koske isoa pinta-alaa sitä asfalttia kohtaan. Toistepäin taas pelto-olosuhteissa tietenkin niin halutaan minimoida yleensä se rengaspaine, että siellä olisi iso pinta-ala, joka koskee siihen peltoon ja sitä kautta saadaan sitten vetopitoa sekä myöskin sitä maan tiivistymistä pyritään estämään. Ja se on varmaan se hyvä kysymys, että no paljonko sitä painetta pitäisi olla ja tämähän selviää ihan rengasvalmistajan teknistä taulukosta. Kyllä. Sieltä voidaan suoraan katsoa, että paljonko sulla sitä massaa siinä on ja mikä sun maksimiajonopeus on. Ja siitä saadaan sun rengaspaine ja tämä on huomiona minimirengaspaine, eli se voi myös ylittää. Kyllä. Voidaan mennä yli sen, kunhan ei mennä sitten sen renkaan maksimipaineen yli. Maksimipaineen yli, mikä siellä on, kyllä. Miten niin rengaskoko, miten sä niin antaisit siitä vinkkiä niin käyttäjille, että mikä on se rengaskoko, mitä pitäisi käyttää? Rengaskokoon vaikuttaa tietenkin se, että mikä kone sulla on kyseessä, että siinä säilyy se etu-takarenkaan suhde hyvänä. Eli puhutaan tämmöistä vetosuhteesta, liidistä. Just. Ja jos se on väärä, niin siinä voidaan silloin vaurioittaa joko voimansiirtoa tai sitten renkaat kuluu yllättävän nopeasti. Eli tämä etu-takaparin suhde pitäisi olla hyvä, että jos lähdetään siitä liikkeelle. Minkälaista nyrkkisääntöä rengasvalmistaja siihen niin heittää? Se on mallikohtainen joo, ja siinä on yleensä puhuttu, että tuommoinen 1-5% siinä liidissä olisi hyvä. Että alle 1 ei haluta mennä, että mennään muuten liian lähelle nollaa tai alle, ja yli 5 rupeaa sitten kuluttamaan huomattavasti rengasta sekä sitten lisää sitä polttoainekulutusta. Kyllä. Ja jos se menee lähemmäksi nollaan, niin sitten se kyllä se puskee jo aika rajusti, että se ohjattavuus kärsii nelivetoraktorissa aika merkittävästi, sanotaan näin. Kyllä. Ja toinen, mikä tietenkin renkaassa on se, että valitaan semmoiset renkaat, niissä kantavuus riittää siihen työtehtävään, sekä myös leveyden kanssa voidaan paljon pelata, että halutaanko kapea kone, jolla mahutaan niihin vähän kapeampiin pakkoihin auraamaan, vai sitten halutaanko semmoinen, että siinä on leveyttä siinä renkaassa, jolloin vaikka pellolla tämä pito paranee sekä maan tiivistyminen pienenee, että sen kanssa pystytään myös paljon pelaamaan. Pintapainejuttuja. Metsäkäyttöhän teillä on myös laaja skaala renkaita. Meiltä löytyy tosi monipuolinen valikoima erilaisia renkaita erilaisille käyttäjille. Joo. Jos joku haluaa esimerkiksi olla siellä pellolla, välillä tiellä, löytyy rengas siihen, täysin kunnallistekniikkaa löytyy rengas, puhtaita metsärenkaitakin löytyy tai jotain näistä väleistä. Sitten jos sellainen puhas metsärengas otetaan tälleen tiekäyttöön, niin se kun on tehty sinne metsään, missä taas vaaditaan sitten piston kestävyyttä sekä kantavuutta, niin ne on taas semmoisia ominaisuuksia, että kun ne tehdään hyvin siinä renkaassa, niin se ei silloin tieliikennekäyttöön sovellu, eli se on todella kovaa silloin se rengas sekä myös liukas. Näinhän se on, ja näinhän se on oltavakin. Kyllähän niillä pystyy pieniäkin matkoja ajamaan, mutta silloin, jos se on hieman epämukava käyttää se rengas, niin sitä ei ole siinä suunniteltu. Ja on tässä totta kai hienoa, että nyt kun tässä on hakkapelit ja TR:it alla, niin nämä on nämä meidän Nokian renkaat ja raskaat renkaat, niin nämä on kaikki tehty Suomessa. Tässä on avainlippu ja on se hienoa, että on saatu kotimaiseen traktoriin kotimaiset renkaat alle. Kuinka paljon, Marko, sun mielestä asiakkaat nykyään niin käyttää aikaa ja miettii eri rengasvaihtoehtoja, että onko se korostunut tuolla traktoria valittaessa? Se on tosi hyvä kysymys ja se on korostunut todella paljon, koska traktorirenkaan valinnalla on korostunut erittäin iso merkitys siihen ostohetkellä sille asiakkaalle ja sitten myös sille, että mitä se käyttää ja se kustannus, mitä tämä koneesta tuli traktori. Ei se ostokustannus, vaan mitä sitten tavallaan se käytettävyyskin. Eli just ajatellaan näitä hakkapelittöä, mitkä nyt tässä koneessa on, niin jos mä olisin nyt niin sanotusti oikea orakoitsija, niin mä ajaisin näillä vuosia. Kyllä. Mä käytän näitä talvirenkaana ja nyt kun mä lähden sitten keväällä lähdetään tekemään lietteen ajoa, niin mä vaihan renkaat tähän koneeseen. Kyllä. Joo, mä oon huomattu, että tosi moni tätä nykyään käyttää, että vaihdetaan se rengassetti talveksi siihen ja pystytään sitten tehokkaasti tekemään ne talvityöt. Siinä on sitten ihan oma settinsä siihen talveen. Vaikkakin näilläkin pystytään kyllä kesällä operoimaan, että jos haluaa kesällä jotain tehdä, niin toimii ihan kesälläkin, että ei sulaa alle niin kuin moni saattaa kuvitella. Se on just näin, se ei sulaa alle, koska liikaa ei voi korostaa sitä turvallisuusaspektia, että se rengas on turvallinen käyttää.
Joo, kyllä meidän monet asiakkaat on sanonut, että kun kerran on kokeillut esimerkiksi talvella tätä hakkapelistä TR:itä, niin on ihmetellyt, että voiko rengas näin hyvin talvella pitää. Että kyllä siinä on todella huomattava se ero niin vetopitoona kuin sitten tuossa sivuuttaissuunnassa. Pitää paikkansa. Muutamalla sanalla vielä rengasmerkinnöistä. Täällä on MS ja SM ja on vuorenkuvia ja laaksonkuvia, niin kerrotko minulle ja katsojille, että mitä ihmettä? No tosiaan, jos katsoo tätä kylkeä, että mitä täältä löytyy, niin Nokian Tajos hakkapelitta TR, nyt tämä rengas, mikä tähän on valikoitunut, ja eessä 670-30 ja 710-74 sitten tuossa takana. Nämähän on tarkoitettu myös talvikäyttöön, eli tuo M+S löytyy tuolta, eli Mud and Snow. Sieltä löytyy tuo paistopäivämäärä, eli tämä on tehty toisella viikolla 24, viime vuonna paistettu rengas. Sekä sitten jos joku ihmettelee, että mikä sarjanumero tossa, niin se on meidän jokaisessa renkassa oma sarjanumero, eli me nähdään siitä yli 50 000 dataa, että mitä tälle renkaalle kuuluu, kun tämä on tehty. Joka renkaalla on uniikki sarjanumero. Eli tämä on juokseva numero? Kyllä. No. Sitä pystyy sitten jäljittämään, jos jotakin Kyllä. Jäljittämistä on. Kyllä, että jos tulee vaikka joku reklamaatiokeissi, että se ei toimi ihan niin kuin ajatellaan, niin usein meidän takuukaverit ensimmäisenä kysyy tätä, me päästään sillä kiinni siihen, että milloin se on tehty, mitä komponentteja on käyttöön ja muuta. Että jos joku on ollut vaikka rikki siinä, silloin kun sitä on tehty sitä kyseistä rengasta. Kyllä. Tältä renkaan kyljestä löytyy sitten mitä siihen voidaan laittaa. Eli nyt tässä hakkapelitta TRissä 70-74 niin maksimipaine, mitä tähän ajaessa voidaan laittaa, on 3,2 baaria. Tässä ylempänä on sitten kerrottu, että mikä on se paine, millä sen pitää vanteille nousta, eli 2,5 baaria. Sehän nyt ei ole se, mitä voidaan maksimissaan käyttää ajaessa, vaan se on tuo 3,2 baaria. Tässähän nähdään nyt renkaan pintaa vähän ja esimerkiksi tuossa on nastan paikka. Kyllä. Täältähän löytyy suoraan niin kuin nastoille paikat, mihinkä ne pitäisi laittaa. Ja kuten huomataan, niin tämä on tämmöinen lameelirengas, eli täältä löytyy lameilleja, jotka sitten auttaa talvella siihen vetopitoon sekä sivuuttaispitoon. Tämä on nyt tehty erityisesti tähän talviolosuhteisiin. Sitten meidän nämä palat on varioivia, nämä on eri pituisia, jolloin sitten estetään se, että ei tule sitä melua eikä resonointia tuolla pohjalla. Aivan. Tosiaan kaikki Nokian renkaat noihin maatalousajoneuvoihin ne on saatavissa Valtran kautta. Löytyy suoraan tuotantolinjalta tai sitten Unlimitedin kautta ja totta kai varmasti Akko Suomi antaa lisää tietoa ja Nokian raskaiden renkaiden sivulta saa sitten vielä enemmän lisätietoa, jos niistä kiinnostaa. Juurikin näin.